Tänään meillä on vieraana voimailija Roni Peltonen, Suomen kovin alle 105. 102 nykyisin. Kyllä. Joo, ja Roni on painonnoston sanansaattaja ja spinningin sanansaattaja Instagramissa, mutta painonnoston takia me nyt haluttiin päästä näkemään, että miten mä pärjään painonnostossa nytten 3 vuotta Anni Vuorjoen neuvojen jälkeen ja miten Roni pärjää tukissa. Meillä on 3 erilaista tukkia ja mä haluan päästä näkemään, että miten painonnostaja saa tukkia ylös. Tehdään myös muita vahvin lajeja. Sulla on useampi Suomen mestaruus. Kolmas tuli just kuukausi sitten tuli niinku putkeen niinku aikuisten puolella. Ihan ensimmäisen me lähdetään testaamaan tempausta ja rinnalle vetoa, jota mä odotan kaululla. Niin, sulla on hyvä pohja, kun sä oot Annin kanssa käynyt. Niin, kerran käynyt. Ja sullakin on kuitenkin 200 kilon. Rinnalle on vetänyt 200 kiloa ja telineestä on ylöstöytänyt, mutta ei ole vielä osunut, niin kuin, ei ole pystynyt yhdistämään ihan vielä. Ja tempaus 140. Paras on 153, mutta siitä on hetki aikaa. Et siihen en ole päässyt nyt hetkeen, mutta kyllä se sieltä vielä tulee. Kunnon. Ei kyllä sulla varmaan aika päädyissä olla. Ai saa. Johan nyt toki. Suunta on ainakin oikee jo. Noin. Noni. Nyt se näytti jo tempauksen. Sitten lähdet lantioon. Noni. Liikkuvuusreisistä ei varmaan haittaa ole vähän. No ei, kyllä itsellä on. Se on tavallaan, että toi olka lavan alueen liikkuvuus huono, mutta sitten niin kuin lonkissa riittää liikkuvuus aika hyvin näihin juttuihin, mutta se on vaan paha, jos ei olkapäässä riitä liikkuvuus, niin se painopiste on pikkasen edessä. Oi, se on hirveän raskas todellakin, kun vähänkin painoa, niin se on hirveän. Mäkin olen temmonut aika usein, just tonne noin sitten juostaan kiinni. Siinä on vähän niin kuin riskiä. Joskus on vedetty lavalta pihalle tuomareiden syliin. Ja joo. Mutta Teemu Janhunen, joka on vanha painonnostaja nykyisin vahvin puolella, niin se sanoi, että vahvat olkapäät on voimailijan lapatuki. Oo, se on näin hyvänä näin. Ja kyllähän tämä painonnosto on niinku voimailulaji eikä sen niinku pelkkää tekniikkaa ole. Kyllä. Kyllä se pitää muistaa. Mutta pitäisikö meidän just kokeillaan vähän semmoista yhdistelmää tähän näin, haetaan sitä tekniikkaa siinä. Joo. Noin. Yes. Ja tässä pystyy keskittymään katsomaan siihen, että se kyynärpää tulee suoraan ylös. Joo. Sitten sinne. Lantio työntyy. Noniin. Sieltä. Nähän nyt jo ihan erinäköisesti. Mikähän on mun tempo PR? En kyllä yhtään. Pitäisikö kokeilla sitä? Se selviää aika helposti, kun lyö tarpeeksi noita limppuja tuohon päin. Se vaan mulla on niinku pahin, että mä en ikinä sais yhtään tempausta kisoissa läpi, koska tulis niinku punnertamus. Joo. Sä oot liian vahva. Suomalaiset painonnostajat on semmosia narukäsiä, että ne ei pysty oikein punnertamaan hirveesti. Mut toi oli hyvä. Mä ehkä ja sit semmonen, niin kuin sä varmaan muistakin sieltä Annin punttikoulusta. Niin just se, kun sä lähet lattiasta, mitä nyt tässä, niin kun sä tuu polven päälle, niin siihen asti se on pelkkää jalkaduunia. Joo. Ja käytännössä painat vaan sun jalkaa, ja sitten kun sä oot polven päällä, sit se selkä ja lantio työntyy. Pam. Alistoitit Annilla. Sä tempasit pukeilta, eikö ollut? Mä tempasin pukeilta. Anni antoi mun vaan temmata 60 kiloa. Mä en aseta painorajoja. Hyvä, pysty. Siit just sinne vähän niinku kantapäillä, mutta ei sinne. Yes. Hyvä. Noin. Ja sitten muista se, että lähdet painaa sitä jalkaa vaan. Tuot polven yli. Noin. Ihan toi itse asiassa kivalta. Kyllä se ensimmäiset tuntui ihan hirveältä, nyt rupes vähän niinku verikiertää ja liikkuvuutta tulee. Ja huomaa, että se rytmi rupeaa löytyy, että tulee syliin ja pam. Joo. Mulla on kyllä ollut, tässä on kyllä niin paljon itsellä kaikkea, mutta yksi himo oli just, että sais otettua jonkun vaikka 4 kuukauden, puolen vuoden blogin, tai ne kahdessa osassa, niin kuin jaettuna 2-3 kuukauden blogin painonnostoa. Ja pääsis testaamaan niin kuin painonnosto SMI, se tulosraja mua kiinnostaisi tehdä, koska se olisi hyvä, että olisi voimannosto SMI käynyt vahvin SMissä ja sitten niin kuin
painonnosto SM:ssä plus muut noin hupilajit, otevoimat, leuanvedot, kädenväännöt. Niin. Niin kyllä. Ja sulla täytyy ottaa tota noin, niin Heinolasta jätkä kanssa sitten painonnosto SM:iin. Joo. Toivottavasti tietenkin kuka pitäisi saada, niin toi Mansukosken Nuutti tekemään. Sähän on kato. Mäkin oon edustanut Parkanon punttia. Mulla on vähän niinku seurakavereita, melkein. Nuutti tuli, niin se vei muuta suomennetyksiä, oli paikallisessa lehdessä voimanoston puolella. Niin katkerana vieläkin. Noin. Yes. Yes, se oli hyvä. Nyt sä vedit vähän voimalla, ei tule syliin asti enää. Yes. Niin kyllä noin vielä lukittua. Kyllä mä nyt uskon, että tempauksessa se lukitus olisi ihan, tai ei tulisi punnertamista, mutta niin kuin itse työnnössä voisi olla punnertaminen. Kyllä tää on, katsotaan, tää on lämmittelylaji, tempaus. Sitten työntö on se, kato se juttu, mitä tehdään. Mäkin otan vähän lämmittelyksi, niin mä en mene tukeis rikko. Toi heti kun mennään kolmealle, niin se vaikeutuu vähän. Joo. Mäkin tota pukeilta pystynyt tempaa joku 6-5. Joo. Ja sitten lattiasta just se 50, niin se on helpompi, kun sä pystyt sössiin ne kaiket nostoon sieltä lattiasta, kun sä pääsee aina siihen optimaaliseen asentoon. Onko se niinku kaikille sama, että pukeilta tulee enemmän kuin... Suurella osalla, joo. Joo. Että kun siitä sä saat niinku suoraan lähdet tuomaamaan sitä tonne lantiolle, niin siitä sä pystyt lyömään sitä vähän eri lailla. Paljon sä olit temmannut? 80 ja jotain. Varmaan. Mä en hirveesti mitään niinku oo testaillut tossa. Joo. Ja ehkä voisit, mun mielestä voisit vähän leventää jopa jalkaa. Sulla on aika kapea, kun mäkin lähden leveämmältä. Ihan tää niinku. Niin. Ei mitään. Noin. Ihan erilainen. Tuo leveä jalkoasento, kun ei hirveesti tuu tehtyä mitään noin leveä jalkoasento. Punnerruksetkin. Mulla on aika kapea itselle. Niinku tällainen. Ja vedot sitten vielä kapeammalla. Mut sekin on silleen, että se täytyy vähän itse hakea. Et on niitä, mitkä lähtee tosi leveältä ja kapealta, ettei se niinku, ei siitä se jää kiinni niin se homma. Mut mulle paransi silleen, nyt justiin kun oltiin tuossa maajoukkueleirillä, mä vähän levensin jalkoja. Sitten mä hain sitä aktivaatio vähän silleen, että mä työnsin niitä polvia vähän auki. Niin sitten mä sain paremmin sen lähdön niinku jalalle. Joo. Että kun mä oon lähtenyt yleensä niinku näin, sitten mä lähdin vähän ampuun sivuille, niin sai paljon paremman niinku paineen jalkaa siinä irrotuksessa. Se oli... Ei ollut huono. Pakko sanoa, että ei ole kyllä painonnostoa tullut tehtyä sitten Annin kanssa tehnyt videon. Niin sä niinku vaan teet kameran eli reinaa painonnosta. Niin. Ai ai. Sama kyllä on vähän kädenväännönkin kanssa. No niin. Tiesko meidän mistä enemmän kuin Annin kanssa, niin sit sä oot niinku kehittynyt. Niin totta. Ja sitten 2 vuoden päästä kun tekee uudestaan, niin sitten taas joku niin X määrä lisää. Niin. Sittenhän me ollaan jo tulosrajassa, katsoin ihan muutaman videon jälkeen. Joo. Miten muuten sulla, kun on nyt jo 10 vuotta painonnostoa taustalla, olit sä heti superlahjakkuus? Vai onko se pikkuhiljaa vaan noussut ne tulokset? No, se oli vähän ongelma, että mä olin aika hyvä heti. Niin kuin silleen, että mä reenasin pari viikkoa, sitten mä menin kisoihin. Tai reenasin ja menin kisoihin ja tässä nuorten SM:iin heti siitä. Ja ne tulokset lähti aika kivasti nousemaan. Mä oon nyt, ja niin kuin voima on ollut se mun juttu. Mä oon aika huono ollut niin kuin teknisesti tosi pitkään. Mutta sitten mä muistan, joskus ihan skiinina kokeilin ekan kerran maastavetoa, pystyi vetämään 190. Kylmiltä. Ihan niinku mitä sille, se oli paino? Silloin ehkä joku 8 jotain. Joo.
Että tota, ja sitten just, että 17-vuotiaaseen mennessä pystyi vetämään jo 300 maasta. Ja sillai, tota, että se oli helppoa se voimantuotto, mutta sitten oli taas joutunut tappeleen tekniikka-homman kanssa. Joo. Enemmän. Että se voima on ollut helppoa, mutta se tekniikka on ollut huono. Että se oli tosi pitkä ongelma se, että kun oli niin vahva, sitten ei malttanut opetella tekniikkaa samalla lailla, kun ne tulokset nousi muutenkin. Niin, ja sitten just se, että se pystyy käyttämään tosi isoja rautoja niin kuin suhteessa siihen sun tekniikkaan. Niin se, tota, siinä on ollut omat haasteensa silti siinäkin, että oli niin kuin voimiltaan lahjakas. Mutta toi, kaikki on suhteellista. Aina on kovempia ja lahjakkaampia. Niin. Mutta en mä ole enempää oikein vetänytkään. Että se, mä oon pitänyt sen aina sinne 300. Koska ei se tähän hyödytä silti, jos vaikka vetäisi 350, niin se ei ole itselle se ongelma, niin siihen ei kannata sillain satsata niin paljon kuin... Joo. Yes. Ja sylistä lähtee. Selkä ihan pystyssä. Nyt voi käyttää hartioita. Hele, on hyvä. Sitten vaan maltilla, vaan vaikka vähän enemmän painoa, niin painat sut jalkaa. Paranee vaan! Tää on varmaan mun joku ennätyshauta. Ja ennen kaikkea parempi kuin viime kerralla. Kehitystä parikymmentä kiloa. Joo. Nähä, et sataseen tempoasta heti tänään. Mutta kyllähän mies kun mies sataseen tempoamaan, se vähän sillä lailla. Eiks hahmota vähän paremmin meidän oikeesti sitä, että missä se menee? Niin. Sitten, se on pelkkä, just sulle vaikka 40 kiloa on sama kuin sulla ei ole siis mitään, niin se on sit vaikea semmoista ettimistä. No kyllä, ja sit kun mä oon tehnyt, no just niitä etuvipareita on tehnyt, mitä vielä 50. Niin kyllä. Et, tota. Mut on se sama juttu niin kuin ihan kaikessa, että sillä kepillä tekniikan harjoittaminen, se on niinku, on se vähän ajan hukkaa. Sitten sä menet shokkiin, kun sä lyöt sinne pikkasen painoa ja sit sä aloitat kaiken taas. Niin, et se, kyllä mä niinku ehkä vähän, että joku 50-70% siinä rupeaa jo olemaan jotain niinku järkeä. Silti puhutaan tosi pienistä painoista tavallaan. Niin kyllä, joo, ei niin kuormita sua ainakaan millään lailla. Niin. Tässä semmosella tota hinkkaa. Pitäisikö meidän sulle lisenssi ottaa vielä loppuvuoden? Kaikki voimailu on niin kivaa ja sellainen voiman testaaminen, mitä niin kuin mun mielestä just vaikka kädenvääntökin on sellaista voiman testaamista. Oh, sitten. No. Neljä levyä. Four plates. Four plates. Se on jo. Satasta ei ihan kaikki tempoa. Nyt tulee rajaus. Ei. Noniin. Ei se nyt kaukana ollut. Eikä se ehkä osu tuohon vyöhön vähän just niin kuin sanoitkin. Mutta... Joo. Mä ajattelin, että se jäi sen verran kesken, että siinä joku tommonen. Auttaisi, jos menisi vähän vastaan sitä tonne kyykkyyn. Niin auttaisi kyllä, ettei ihan tonne ylös pitäisi sitä saa. Nyt just sanoit, että 100 kiloa pitäisi jokaisen aikuisen ottaa. Itseään kunnioittavan kaverin ottaa. Mut se ei rajaa jo, se on satanen, no satan. Kyllä mä niinku, satasen tempaus on kyllä kova, mutta sen nyt ottaa jokainen crossfittaajakin. No näin se valitettavasti taitaa mennä, että no, et ovatko crossfittarit vahvempia kuin niin. Jesse Pynnönen? Jumalauta. Mä voin sen verran lohduttaa, että mä tein tuolla semmosia voimatempauksia, ettei se osu tohon ollenkaan, että mä heittelen sitä tällä. Seuraavalla lähtöllä. Niinhän tällä kyllä pitäisi saada just tehtyä mikään niinku no contact. Joo, niin, joo kyllä en mä kato osaa noita hienoja nimiä. Voimatempaus ilman kosketusta. Joo. Niitä pystyy kyllä vähän lihatasella tekemään. Ei saatana. Mä oon kuitenkin heikko ja pieni. Niin tietenkin joo. Just voitit kuitenkin Suomen mestaruuden. Niin, ne nyt on. Mä otan aika sen riipusta, sit mä pidän pienen tauon ja sit mä otan sen. Joo, ihan. Up to you. Ja sit siinä riipustakin, niin ihan vaan annat sieltä lantiosta sinnekin voimaa. Onnistu. Jalkaa.
Yes. Se oli satanen. Ei ollut punnertamista. Ei ollut. Just tässä sanoin, että rempauksessa ei helpolla tuu punneruutta. Mut tuntui, siis se toi saattoi näyttää kamalalta, mutta ihan niinku hyvältä se tuntui. Joo. Tavallaan. Että... Ei se vaarallisen näköinen silti niin. Tosta ollut, ettei siinä mitään semmoista. No ei, niin kuin silleen, että ei se nyt mullekaan just vaarallinen ole, kun tavallaan tottunut tuottaa voimaa vähän ihme asennoissa. Ja on sitä niin kuin voimareserviä, mutta ehkä jos sitä ei olisi ja tollaista touhua. Ei voi suositella semmoiselle, kuka niin lähtee, jos ei ole hirveästi urheilun, niin lähtee suoraan tempaan maksimia, niin se ei ehkä mene. Tästähän tulee Painonnostoliitolta varmaan mulle kommenttia sitten. Että... Mä oikeasti mietin sitä just silleen, että... Et mitä se Roni nyt laittaa tollaista tekemään, että... Tää Painonnostoliitto on terveisiä vaan, että mä oon kuitenkin kouluttautunut siellä liiton kursseilla. Mä nyt on kuitenkin suht vahva, mutta jos oikeesti painonnostoa niin kuin harrastaa siinä kilpailee, niin kuin varsinkin raskassarjalaiset miehet tai isompikokoisemmat, niin varmaan suht nopeasti voi päästä, niin kuin, siis puhutaan muutamasta vuodesta, että 100 kiloa. Joo, kyllä. Joo. Se on, sekin on niin yksilöllistä. Kun mä väitän, että tuossa nyt oikeasti kun ottaisin 3 kuukauden blogin, niin siinä on aika nopeasti 120 ja 130. Että ei se niin kuin, heti kun sopit vähän käyttää tuo lantio enemmän, niin sitten se räjähtää ne tulokset aika nopeasti. Ja, no mä oon niin kuin itse miettinyt tätä niin kuin tempausta tuohon niin kuin säkinheittoihin sun muihin. Mä oon kyllä aika hyvä niin kuin säkinheitossa, niin kuin korkeutta siinä. Et siinä mä saan hyvin. Itteni ojennettua, kun osalla näkyy sitä, että ne heittää säkin jostain tällaisesta sellaista. Mutta että tämä niinku voisi just säkin heittoa esimerkiksi auttaa apuliikkeenä, jonkunnäköinen tempaus, jos ei ole sitä itse säkkiä, mitä heittää, että pitää salilla keksiä jotain. Niin kyllä. Tässä just niinku se tempaus ja työntöä, varsinkin tempaus on semmoinen, että sä joudut käyttämään sitä lantioa ja sä joudut ojentumaan, niin se on tosi moneen lajiin niin sen takia hyvä, että jos on tekniikka ok, niin sitten sä osaat käyttää sitä voimaa sieltä. Otatko sen lattiasta kivi? Miltä se tuntuu? Ja jalkaa vaan. Polven jälkeen kiinnität ja pam. On. Ja alat. Noni. Satanen tempo. Jees, olkoon. Ronille viesti, jos haluat painonnostovalmennukseen. 45 minuuttia, niin tempaat 100 kiloa. Kyllä, se on melkein niin kuin laatulupaus. Rahat takaisin. Kyllä. Aika kova. Eli kannattaa varoa SM-kisoihin kaikki superikaa. Terveisiä sinne, että ruvetkaa reenaamaan, jes se tulee. Ai saakeli. Se oli kova. Mitä 40 kiloa lisää sitten viime kerran? Niin. Kyllä. Kyllä sulla lahjoja on, kun tuommoista kehitystä tulee. Seuraavassa treenissä pitää ottaa jo 140 kiloa. Niin, se on, ja sitten ollaan jo yli rajan aika reippaasti. Kyllä. Sillä ollaan jo. Mä väitän, että nyt riittää mitalleille kyllä heittämällä 140 stempaa. Niin joo. Kyllä siinä mitalin kannassa ollaan. Otetaan jollain vähän, ei ihan mene niin maksimeihin tuossa hinnanvedossa jo. Joo, ei mennä ihan. 150 riittää. Joo. Mutta et jää itsellekin vähän tuohon tukkiin sitten paukkuja. Niin. Käytännössä taas samanmoinen. Saa suorittaa. Joo. Hyvä, hyvin olkapäällä tanko. Niin kuin toi hinnalle veto, se vaan tuntuu itselle just. En tiedä halu... Pihtiikö tässä nyt kertoa, mutta sä oot murtanut molemmat ranteet. Niin kyllä. Ja toinen murtui ja toinen venähti, mutta kuitenkin. Et jäit sinne niin kuitenkin väliin. Joo, se oli silleen, käsi just 180 rinnalle ja kyynärpäät polviin. Ja sitten sieltä painoi vielä väkisin itteni pystyy. Siinä ne sitten nasahti. Ja kävi kisaamassa vielä sen jälkeen. Siitä oli kuukauden verran SM:iin.
Sitten mä muistan, mä lämmittelin, kun mä tempasin tangon, niin mä aloin jo itkeä siinä kohtaa, kun se oli niin kipeä se ranne. Ja sitten 140 mä sain kolmannella, ja mä muistan, kun videokin sieltä, kun mun kädet hakkaa tällä enää, kun se ranne on niin kipeä ja hirveä. Tai 40 ja 180 tein silloin. Ranteet oli paskana. Yes. Hyvä. Sitten vaan etujalkaa työnnät sinne pitkälle. Vähän paremmin. Siinä olisi just idea, että kun sä oot tässä saksiasennus, niin sulla pitäisi olla polvi tuon nilkan täällä takapuolella. Ja nyt sulla on ehkä ongelma, että sä oot vähän näin. Niin. Ja sun takajalka on ihan suora, että sun lantio kääntyy eteen. Niin se lantio pitäisi olla periaatteessa täällä niin kuin pystyssä ja siellä alla. Ja sitten kun tulee painoa, niin sä et pysty työntämään sitä niin korkealle, niin sun pitäisi pystyä tällä takajalalla katsomaan vähän dippaa sieltä. Aivan. Niin siksi jos se on sulla näin, niin automaattisesti sun lantio on edes ja se on aina tankoon tuo. Niin kuin mullakin aika usein valitettavasti. Joo. Mutta just se, että se pitäisi olla tämmönen suurin piirtein se asento. Se pystyt pelastamaan sillä aika paljon ja se tanko ei ole silloin tuolla. Niin kuin painonnostossa, jos jotain pitää noihin vahviin juttuihin, kenen tahansa viedä, niin tosi paljon kannattaa just katsoa niin kuin dippeihin liittyviä videoita. Et sieltä pystyy tosi paljon kyllä viemään, että miten sitä dippiä saa vahvemmaksi. Ja niin kuin just se niin kuin vertikaalisuus ja kaikki, niin kuin itse käytän tosi paljon ihan niin kuin stoppi. Et tuntee tämän asennon myös niin vahvaksi kyllä. Ja löytää tavallaan sen hyvän syvyyden, mikä itselle on vahva. Kun sitten taas siinkin on niin paljon yksilöllisiä eroja, että paljon se sopiva dippi on. Niin joo, painonnosto kyllä sitten joku dippaa, että se on milli ja hirveän nopea, mutta sitten ne mitkä on niin kuin vahvoja, kaikki ne vahvoja on, mutta ne ottaa vähän syvemmän ja se on vähän hitaampi se vauhdinotto, mutta se on just, että mikä sille itselle sopii. Niin. Ei mennä nyt hirveän maksimeihin sitten. Ei. Äijä työntönä SM 160. Se olisi ihan hyvä. Näin alkaa. Win. Noni. Just. Kato, paranee vaan. Hyvä. Mut siis se rive oikeesti aika niinku noi tonne syliin tuon oikeesti aika kaunis. Niinku silleen, et se ei oo todellakaan paha. Se on aika luontaisen näköinen niin kuin liike sulle. Tässä kohtaa, kun otat kiinni, niin huomaa sen, että ne varmaan ne ranteet, että kun kädet on vähän, voi olla jäykähköä tuossa. Niin. Niin. Mutta muuten se on niin kuin, tosi hyvän näköinen kaikki veto ja kaikki. No just tässä ehkä vastaavasti tempauksessa tuntuu alhaalla pahalta. Tässä tuntuu niin kuin alhaalla ihan okolta. Ja sitten taas niin kuin, täällä se on taas jotenkin hiton vaikeaa. Ja kyllä mä ehkä sanoisin, että tää tulee myös niin vauhilla nyt tonne ylös. Niin. Et siihen tavallaan ei tiedä, että paljon pitäisi käyttää voimaa tuohon, niin käytän kaiken. Niin, kyllä, totta kai. Pitääkö tässäkin nyt kuitenkin satane ottaa? No se vähän olo, jos se tempauksen alapuolelle. Sen verran, jos tempausraudan työntää, niin on niinku 200 yhdessä. Niin. Jotkut tekee sen yhdessä laissa, mutta... Niin jotkut tekee sen tempauksessa. Niin, se on just näin. Se on kyllä aika raivoa. Ketkä Suomessa tällä hetkellä on painonnoston puolella? Niin kuin parhaimpia miesnostajia. Naisten puolella vissiin Saara. Joo, he tulee. Niin. Joo. Et kyllä se Hannes on Keskitalo, mutta se on niinku leijona. Niin. Mikä se kyllä nimenomaan The King Lion tai Lionkin, jompikumpi se oli. Hannes on raju, että se työntää 109 joku 200 ja jotain. Joo. Et se on Ja itse mä muistan Hanneksesta ne videot, missä se on ollut ihan niinku sellainen niinku tangon paksunen niin, ja kyllä. Kokonen. Mut silti ollut ihan älyttömät voimat ja just varmaan joskus 10 vuoden takaa Rovaniemen jostain videoista bongas, kun niitä kattellu. Nimellä Wonderboy taisi olla silloin löytyä YouTubesta. Joo. Niitä noin Hannes on raju, sen kanssa ollaan kyllä kisailtu vuosi. Nyt mä lähdin käytä karkuun pienempään sarjaan. Niin. Voi selitellä sitten, miksi mä naan selitellä. Miten sä oot niinku raskaan se päätynyt? Kuitenkin voisi ajatella, että sulki niinku ehkä pituus olisi enemmän alle 105, 102, mikä se nyt on ollutkaan. Niin, mulla oli sponsorina semmoinen grillikahvi, kun mä olin 16-vuotias ja siellä joka päivä mätättiin, että munkin itse asiassa paras reenipaino on 118. Se oli silloin, kun mä olin just varmaan 17-vuotias. Toi on kyllä hyvä selitys oikeesti, että oli grillikahvio sponsorina. Niin, mutta näin se kävi siis herkkupaussille kankaan vähän terveisiä. Siis mä kävin joka päivä
treenin jälkeen suoraan siihen. Mulla oli mopoauto, kun vanhemmat asui Helsingissä. Ja joka päivä siihen reenien päälle vetää pieni friteerattu kanafille täytetty semmoisella chilisulatejuustolla, niin kyllähän siinä rupeaa. Ai vittu. Kunnon päällikkömeno. Tulee 17-16-vuotiaana käynyt vetämässä 300 kiloa ja ajaa mopoautolla kahvio eteen ja sinne syömään päivittäin. Vitsi, olisi pitänyt olla kyllä näkemässä. Joo, itse asiassa muistan, että oli, kerran oli armeijan Niinisalon varuskunnan joku dösä siinä. Ja sitten siellä oli mun kaveri oli sitten palveluksessa ja sitten mä olin tullut reeneistä, mä en nähnyt niitä, mutta olin tullut reeneistä, mennyt mopoauto, niin mopoauto oli mennyt tämän näkö, niin kuin kääntynyt sillä lailla kyljelleen, mennyt toiselta puolelta, tiedätkö, jousepohja ja koko Intin auto oli revennyt, että mitä täällä tapahtuu, tuommoinen partakas 15-vuotias, mä vahtaa mopoautoa. Ja siitä grillille. No niin, satasen työtä. Samalla lailla se alku vaan. Jes, oli parempi. Lantio pystyssä. Jes! Moi. Tää parempi. Joo. Oh yeah. Olisiko se siinä? Olis se varmaan. 100 plus 100. Niin. Kyllä tuo, no. 140 varmaan. Joo. Niinku. Et kaikki mitä mä saan rinnalle nyt, niin pystyisin kyllä punnertaa ylös. Niin kyllä. Ja aika lähellä varmaan olisi, että pystyy strict punnertaa. Että nyt on vähän niinku raakapunnerusvoimat tippunut ylöspäin, kun mä oon päättänyt tänä vuonna mä en tee raakapunnerusta ylöspäin yhtään, koska just kun on ottanut 141, niin ja sitten push pressi. No nyt varmaan 160-170, mut silti niinku aivan liian heikko. Niin. Suhteessa raakavoimiin, että itselle ehkä tuossa punnertamisessa on just kans se, että on ei nyt liian vahva ei voi ikinä ei olla, voi, mutta pitäisi olla, saada jaloista paljon enemmän ja itse olen yrittänyt keskittyä tuohon hyvään dippiin ja kaikkea tällaista, että saisi sinne.